Missä pinkki? Tuolla, tuo on se kolmas pinkki, mikä... Nam nam. No hyi! Ei saa mainita sitä sanaa. Tuhma pentu. No voi sitä huokausta silläkin. Kaksi pinkkiä, se on neljäs pinkki. Meni äsken tossa. En mie huomannu. Viides pinkki. Pekka saattaa Jyriä kotivos. Kuudes pinkki. Nythän tulee niitä pinkkejä. Kuudes pinkki. Nyt taisi olla, minulla on kuudes. Näin. Kalpamaali. Ja tossa on tommonen ihana nainen. Paho pyörä. Moi Ville! Se oli lavinto. Huomasit se. No. Missä se? Oota. 7, 8, 9. Ai 9 pinkkiä. Täältä tullaan kovaa vauhtia. Onko me 11, 12, 14? En nyt ottanut Villeen videolle. Mitä työ riehutte siellä? Lapset. Ja saa varo pyörää. Siin mie katon taakse, ai Villes. Ja tuossa on minun vanha koulu. Se on myös sinunkin koulu. Miten sinä voit entisestä koulusta sanoa hyi? Sinä haluaa sanoa sitä teemaa. Ja tämä on huokausten siltä sanoa siitäkin hyi. Näinhän se on. Tää on siitä nyt se yksi sana. Hei! Miksi en ostanut housuja? No, laita vyöt. Syö enemmän! Voi, saanut sitä päivää sitä huokkaa. Mä huomasin, että voit päästää neikäsä. Niin. Onko siinä voi kukki? Hyi! Ja tossa on vanha ihana koulu. Lippu. Sano siitäkin hyi. Paljon maista kotiin. Hyi. No tämä on minun vanha koulu, niin kuin taas näkyy. Sano minun vanha koti. Vanha koulu. Ai minun mitä minä sanoin.
oot tässä. Eikö tuossa yksi pinkki vai? Ja tuo kolme petäjä. Niin tulee sinne. Ei, tuossa kato. Tuo 10. pinkki tulee tuo. Tää nyt se taipasaika, kivisalmeen. Onko se kyllä? Tää tulee pinkki, kato. Niitä samoja pitää kato tuolla. Ne on sama. 10 pinkkiä, jännä juttu. Ja sit siellä näkyy pinkkejä. Oh, se perässä, kato, katohan juu. Kao. Nyt siinä on monta. On siellä. Joo, pisto se. Mun no on ne samat, mitkä oli siellä kaukana. Niin. Se, mikä tuli Taipansaaren suunnasta, niin sen mie laskin. Oliko se lippu? Hyi. No nyt on kova ääni. Nyt siellä menee 2 pinkkiä, kato. Hyi pinkki, hyi. Jos joku olisi sanonut mulle moi Jyri, niin ai kuka sinä oot? Eikö se tunne? Siinä mies sanoi, että vai se jää. Meneekö siinä pinkkejä? Aika hieno olisi muuttua taustalla. Mutta herra haluaa niitä saa. No. Älä. Ei ole täällä. Missä sinä Kustin täällä näet? En minä ole Kusti. Itse olet Kusti. Onko siinä pinkkiä huomannut? Niin ne on ne äskeiset. Se on kahe, onko se 11 on? Se on jo 11. Nyt mie kuvaan sen, kun se... Olis hieno, jos tää... Noin. Onko siinä Suomen lippu? Toi on kodin lippu. Ei toi on kadussa, toi on kodin lippu. Jännä juttu, kun näkyy. Kääntyy se tuolla. Ne kääntyy sinne suuntaan. Otiinko sitä? Hyi. Mikä? Lyyne. Missä? Mä en nähny hyvin. Hei, tuota tällais naapuret ja auto tossa. Ai jaha. Tuo, mikä on, millä on koiruus. On se ehkä niitä auto. Jep. Tukki, rekka. Rekka, tukki. Mikä auto päästiin? Ja laivat. Ei niin. Kulkee autoi kerran. Ja kuvii tämmöstä. Siitä on vaan uutta keittää avussa kanavasta. Ai mistä tulee? Epäilee se, kun Kammila tai Kanelia menee kanavaan, niin tai maailman että siitä tulee. Uutisiin epäilee. Ei kato
Tai puu, kun se äsken se... No ei tässä oo mitään tehty vielä. En tiedä tekeekö ne jossain. Niin on. Mutta yksi henki on viisasteet niin kuin toiseen. Auto. Onko se yhden auto? En tiedä, liittyykö se tähän. Onko se mun vanha rakas kämppä? Hyi. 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 Onks Kantola, osaako sinulla Kantolas laittaa tota? Kau. Siellä se lippu lii. Koko tangossa. Lyijynä jossa. Tää asia tikaloja tai se on, mä muistin. Paljon kello. 51. Aha, 15.51. Kotta ruoka. Mutta kyllä sä teet ne viitsän aikuis. En, niin on. Eikö se ole tavoitteena? No niin. Mie saatan nähdä nikotörröttäjää kohta. Poikatörrö. Entä se sinne kiviuta kiinni? Poikatörrö, se on sisällä. Entä se sinne kiviuta? Niin kohan mie näen ketä silloin illassassassa. Ihmet ei yksi on laittanut, missä on, ootko tulossa? Niin mie sanoin sille. On ilta, tähdet syttyy loistamaan. Vesi musta. La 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 la. Hei helvetti. Hauhaussi sitä mukaan. Muistakaa ihmiset. Ne jotka asuu Yrjön kadulla, niitä pitää yrjötä. Kootsi sanoo tuo Samille ja... valmentajalle. Oho, kato miten tuo yksi auton tuo... Hajoaa. Oho. Oho. Valmentajassa yrjötä. Apuvalmentaja. Kato sille. Niin juu. Olis aika paljon, mitä minä olen? Kotsis on, Yrjön kadulla pitää yritä, selvä. Ja Toivon kadulla pitää toivoa ja Väinölän kadulla pitää väinötä. Ja Lentäjän tiellä pitää lentää ja Suonion kadulla pitää vettää suonta ja ai ja nyt karkas Lindilän mopo. Tää. Ilkakadulla on Ilkkoja. Niin. Ilkakadulla on Ilkkoja. Ja Kivenkadulla on Kiviä. Ja Puhakakadulla pitää puhkua. Majakka. Mikä se Majakan osoitees? Onko se mikään katu? Pitää katsoa. Se on joku pallo. Siinä pitää pallotella. Majakka. Aivan. Ilkkoja. Valoa. Ja kierrettä sen. Pitää vaan katsoa semmonen ajankohta. Kyllä se tiistaita onnistuu. Me syö sitten sen jutun jäädettä. Mut se on niin pitkä matka, jaksat siellä.
Kysymme päivällä. Pitää no. Sinun jotain pientä haukata, ettei... Pitääkö paikaa valottaa? Minä ajattelin siitä ruveta kuvaamaan, kun ollaan siellä kuntoportaiden lähellä ensi viikolla. Ai pitäis mun suuta kuvata. Vähän vaikeeta se on kävellä rappusia, se menee kuvaa vaan rappusia. Toinen kuvaa toisen ja toinen kuvaa toisen. Ei se on niin huolenteita. Niin. Kumpi kuvaa, kun toinen menee ylös ja sitten toinen kuvaa, kun toinen menee alas. Tässä on niin on. Se on 11. Huhhuh, ai niin ylihuomenna minäkään on jo sumassa. Tästä on hallitusvisa. Ja sitä tiidestä. Prismassa on prismoja. Prismassa on prismoja ja Artus on Arttuja ja Exotel on Exoteja ja näin. Onks tuokin lippu, onks se tuo koko tangos? Ja joukossa on joukoja ja Vennos on Ventoja ja Savonlinnassa on Savonlinjoja ja huoltomestareissa on huoltomestareita ja Kantalossa on Kantaloita ja Lyijysessä on Lyijysiä ja ai tämmönen henkilö. Ei oo täällä mitään näin. Oi jumalauta. Mitään näin. Niin, kyllä varmaan miulekin. DNC. Ratsukadulla on ratsuja ja... Mm. Tuossa on uusi hippu äätäntä. No niin on. Näköjään uusi hippu anna kommenttiin. Tosissa ihan hieno. No niin on. Kato se liehuu nyt. Nyt liehuu lippu Moskovaan. Hei, siitä tuli hieno. Kohan tippu huomaa. Kai ne käyttää jossain pesulla noita lippuja. En minä tiedä. Kohta. Kohta on mennyt 20 minuuttia. Mikä tämä päivä tautuu? Se, että tulee pitkä video. Että se, että tuolta herätään taas mopo äsken. Hyi. Pitkittää kun tuolla. Sanotaan, että se on 20. Saatko se enää miltä kiinni? No se jäi tai sehän minulle 11. Mennään aamuun eniten nyt. Eilen mennä ei vaan 2. Ja 3. En mitä me sanoo. Onko se alkulippu? On. On se yhden henkin auto tyytte. Katsotaan. Ai jaa, tuo joka tulee meille tänään. Ja onko se yksi jäkäjäkä yhdessä? En tarkoita sitä, joka on muualla töissä, vaan se yksi, joka tulee meille huomenna. Tiedän. En, ei näy sen autoa. Ja siinä on Artun lippu. Onkohan? Kuvahan nyt piuta. No? Miltä tuntuu, kun käveltiin tänään pitkät lenkit? Aika kivalta tuntuu. Katsotaan nyt ensi viikolla
tiistaina se yksi asia, mitä se vihjasit. Juu. Kun ei ole sitä ja... Se on hyöty liikuntaa, kun Jenni... Tai se ohja antoi ymmärtää, että hyvä idea. Kun joku on sanonut, että pitää tehdä haastaa se hyötyliikuntaakin, ei se ole näin. Enkänä minä käyn siellä... Siellä Jennin jumpassa, sitten minä menen sitten. Jos tosi on lyijinen, niin kuka tuo? Mikä? Niin tuo. Niin. Se on ensimmäinen lyijinen. Minulla on kolmas lyijinen. Minä voin ottaa tämän tästä. Kuka tuolla on seisoo pihalla? Ah, niin on. Pysäytähän nyt tämmöisen. Minä pysäytän. Tämmöisen.